Kolmion pinta-ala. Lähdetään suorakulmion pinta-alasta liikkeelle. Sen olemme jo oppineet laskemaan. Suorakulmion pinta-alan kaava on kanta kertaa korkeus. Jos kantaa merkitsemme nyt A:lla ja korkeutta H:lla, niin suorakulmion pinta-ala lasketaan kanta kertaa korkeus. Jos meillä on nyt kantana 6 ruudun sivun pituutta ja korkeutena 4 ruudun sivun pituutta, niin saamme pinta-alaksi 6 kertaa 4 eli 24. Se on siis suorakulmion pinta-ala. Voimme vielä tarkistaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Aivan niin kuin 6 kertaa 4 lasketaan. Ja nyt teemmekin tästä kolmion. Halkaisemalla sen kahtia. Ja siihen syntyy 2 täsmälleen yhtä suurta ja samanmuotoista kolmiota. Eli tuossa on toinen puoli ja tässä on täsmälleen yhtä suuri ja samanmuotoinen kolmio. Eli tämä suorakulmio jaettiin tasan 2 osaan. Eli nyt tämän kolmion pinta-ala lasketaankin tästä aikaisemmasta suorakulmion pinta-alasta kanta kertaa korkeus jaettuna 2. Siinä on kolmion pinta-alan kaava. Eli 6 kertaa 4 jaettuna 2. 24 ruutua piti jakaa ihan tasan 2 kolmiolle. Kummassakin on yhtä monta ruutua tai ruudun puolikasta. Kaikki on laitettu tasan. Eli siitä tulee 12 ruutua vastauksena. Ja nyt tarkistetaan. Kolmion pinta-ala on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja koska tämä on täysin symmetrinen tämä leikkaus tältä puolelta ja tuolta puolelta ja toisaalta tältä puolelta ja tuolta puolelta, niin me saamme myöskin yhdistellä näitä sillä lailla, että tätä vastaava ruutu on tuolla, joten sen kaveri on tuossa, eli tuon kaveri on tuossa. Siinä on 9 ruutu yhteensä. Täältä löytyy pikkupala ja tuossa olisi sen kaveri ja symmetrisesti tuolla sen kaveri. Eli 10 ruutu. Yhdestoista ruutu ja 12 ruutu. Kolmion pinta-ala oli siis 12 ruutua.